Orkesterimusiikin, joo, no niin, voila. Kerran kuussa on siis puhuttu 10 vuoden ajan nyt orkesterimusiikista, orkesterimusiikin historiasta, sinfoniaorkesterin työyhteisöstä, arjesta, muusikoiden arjesta, kapellimestareiden työstä, intendenttien työstä, säveltäjien, organisaattoreiden ja katsottu tätä näkökulmista, hyvin monista näkökulmista myös esimerkiksi, sanotaan meillä on ollut täällä koreografi, meillä on ollut aivotutkija, meillä on ollut yhdenlaista väkeä ja teatteriohjaajaa ja oopperaohjaajaa ja kaiken näköistä erilaista väkeä puhumassa. Ja musta on erittäin hienoa ja ihanaa, että edelleenkin me voidaan tätä jatkaa tässä poikkeusajassakin ja että te myös olette uskaltautuneet paikalle ja tämä orkesteri edelleen elää myös, eli myös meidän hienot orkesterimme saavat jatkaa ainakin vielä toistaiseksi tälläkin kaudella työtään. Tänään siis puhutaan erityisesti partituurista. Tehdään semmoinen rohkea tempaus, että opetamme teille niin kuin 15 minuutissa, että miten luetaan partituureja. Sehän ei tietenkään onnistu, mutta me voimme silti yrittää, tai 1,5 tunnissa korjaan. Ja siihen meillä on nyt erinomaiset vieraat. Meillä on Radion sinfoniaorkesterin viulisti, tai pitäisi varmaan sanoa nyt sitten arvohierarkian mukaisesti kakkosviulisti. Mitä se tarkoittaa, niin siihen me pääsemme pian. Mirka Malmi. Hei. Mirka on myös hyvin kysytty kamarimuusikko ja pyörittää myös omaa hienoa sarjaansa Nainen ja viulu, josta varmaan tänään myöskin hieman puhumme. Itse asiassa liittyy tämänkin päiväiseen aiheeseen hyvin läheisesti, koska te, Mirka, sinä ja muusikkoystäväsi, muun muassa Karakorven Tintti ja muut, olette kaivaneet esiin naissäveltäjien musiikkia tästä niin kuin Suomesta ja viimeisen 100 vuoden ajalta noin suurin piirtein. Kyllä vain, juuri näin. Ja se on hyvin mielenkiintoista, koska siinä on paljon hyvää ohjelmistoa, jota ei juuri ole kuultu. Palataan niihin kohta. Toinen vieraamme on Joensuun kaupunginorkesterin suhteellisen tuore ylikapellimestari. Itse asiassa erittäin hienon soittimen soittaja itse, eli klarinetisti, niin kuin minäkin. Ja muutenkin erittäin hauska musiikkimies ja myös itse asiassa hauska puhuja ja vieras kaiken näköisissä tilaisuuksissa. Eero Lehtimäki. Kiitos. Tosi kiva olla mukana. Mahtavaa, kiitos. Ja koska aina unohdan, niin nyt kerrankin muistan, minä olen siis Ville Komppa ja minä olen tämän luentosarjan isäntä. Hyvä. Tämä nyt oli ihan liikaa. Hyvä. Me puhumme siis partituurista ja siitä, mitä kaikkea se partituuri voi merkitä musiikin tekijälle, muusikolle. Meillä on nyt muusikko ja kapellimestari kertomassa näkökulmaansa, että mikä se partituuri teille oikein on. Me voitaisiin oikeastaan aloittaa siitä, jotta me saadaan vähän niin kuin haarukoitua, että mikä on partituuri. Mutta Mirka, mikä on partituuri? Aloitetaanko kapellimestari? Aloitetaan kapellimestari. Okei, aloitetaan kapellimestari. Eero, mikä on partituuri sinulle? No partituuri on, voisi sanoa, että voi määrittää partituurin, niin mun mielestä on ensin määritettävä stemma, koska voisin yksinkertaistaa partituurin kokoelmaksi stemmoja. Ja stemmahan on siis se, mitä yksittäiselle muusikolle tai muusikkoryhmälle annetaan ohjeeksi tehdä. Ei välttämättä soittaa, koska mielestäni stemman voi myös laulaa, tai stemmassa voi lukea taket, eli taukoa, ei soiteta tässä osassa mitään. Mutta joka tapauksessa tarkennan vielä sen takia nimenomaan, että se ei ole välttämättä yksittäisen soittajan, koska esimerkiksi kakkosviuluilla on stemma, jota silloin soittaa koko sektio, tai sitten klarineteilla on molemmilla omat stemmansa, jos on 2 klarinettia siellä. Mutta partituuri on tosiaan sitten kokoelma näistä stemmoista, jossa ne on pinottu päällekkäin, jolloin ne etenee sitten tällä lailla. Kaikki yhtä aikaa. Sitä luetaan, kuten normaalistikin kirjaa tai mitä vaan, luetaan vaakasuorassa vasemmalta oikealle.
mutta sillä erotuksella, että tätä kirjaa me luemme kaikkia päällekkäisiä riviä yhtä aikaa ja sitä kautta saa sen kokonaiskuvan, että mitä orkesterissa tai yhtyeessä ylipäänsä tapahtuu. Koska tässä tämmöinen yleisluontoinen perusmääritelmä partituurille. Totta kai me uppoudumme sitten syvemmälle, että mitä kaikkea se tarkoittaa kenellekin, mutta tämä olisi mun perusmääritelmä tälle sanalle. Joo, mä voisin tässä itse asiassa heti hypätä tähän suohon syvälle. Se tulee heti joku mielikuva partituurista kaikille sillä, että tässä on Straussin Salome-oopperan 4. kohtauksen alku tässä kohtaa partituuri. Siellä on itse asiassa ne Eeron mainitsemat 2 klarinettia on tuossa. Siellä on myöskin S, eli semmoinen pikkuklarinetti tuossa. Siinä on 2 klarinettia, joista ykkönen soittaa kökökö, ja sitten ne soittaa yhdessä kökökö. Noin niin kuin suurin piirtein. Kauniisti laulettu. Kiitos, Ville. minä osaan esittää nämä asiat hyvin. Sitten täällä itse asiassa huomaa, että toi S-klarinetin kökökö tapahtuu yhtä aikaa noiden hobottimien kökököön kanssa. Että täälläkin on tämmöinen, että niillä on toi sama tollain päällekkäin. Ja sitten kun mennään täällä tosi paljon alaspäin, katsotaan tarkemmin sitä, että miten nämä rivit menee ja kaikkea muuta. Mutta tässä niin kuin huomaa, että täällä on viol 2, joka soittaa pizzicato, puppap, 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 puppap. Tossa noin, tolla Kyllä, tavalla. juuri näin. Ja siellä on itse asiassa, tässäkin voisi jo heti sanoa, että siellä on 2 ääntä päällekkäin tossa, että on kakkosviuluilla on siellä F-sävel ja A-sävel päällekkäin, niin se varmaan tarkoittaa sitä, että puolet sektiosta soittaa Useimmiten F:ää ja- pizzicaton kyseessä ollessa kyllä. Niin. Puolet soittaa ylempää ääntä ja puolet alempaa. Joo, kun niitä on siellä, Joskus soitetaan myös kaikki äänet päällekkäin sointuina, mutta kun teitä on siellä 8, niin te voitte jakaa aina. meitä on jopa 14. Niin. No niin, mutta tämä oli vaan tämmöinen nyt nopea, eli kun Eero sanoi, että se on vähän niin kuin kirja, niin nyt kirja meni tosi kauaksi, mutta kun se on vähän niin kuin kirja, niin näinhän se on. Nyt tämä digitekniikka mahdollistaa meille sen, että me voidaan hypätä vähän syvemmin näihin kohta, mutta Mirka, mitä partituuri merkitsee taas sitten sille, joka soittaa sitä stemmaa työkseen, koska kun sä istut kakkosviulun pultissa siellä, sä oot yleensä aika siellä edessä kyllä muistaakseni, mutta No sekin vaihtelee. se Meillähän vaihtelee, on, ainakin missä se R-osassa meillä on kiertävä istumajärjestys, joka tarkoittaa sitä, että se joillakin oli? kiertävä istumajärjestys. kiitos. Eli kukaan ei istu samalla tuolilla aina, vaan toisella viikolla istutaan siellä vähän edempänä ja sitten seuraavalla vähän taaempana ja näin vaihdetaan niin kuin sitä paikkaa sen oman stemman sisällä. Ja Hyvä. siinä tietysti myöskin vähän se kuulokuva vaihtuu ja pulttikaveri, eli se, jonka kanssa soittaa, niin myöskin vaihtuu, mikä on tietysti ihan tervetullutta. ja teillä on siis nenänne edessä, kun te istutte siellä orkesterissa, niin ei toi koko partituuri, joka tuossa Straussin tapauksessa on semmoisen kissan kokoinen tämmöinen, tai mikä se on, niin kissan kokoinen Kissa on vähän eri muotoinen ehkä, mutta No mutta semmoinen, ei hevosen kokoinen partituuri, mutta semmoinen kissan kokoinen. Mutta Meillä on nimenomaan tämä Eeron mainitsema stemma. Eli meillä on yleensä semmoinen pienempi kirja, jossa on kirjoitettuna vaan se kakkosviulun soitettavat äänet. Ja sitten partituuri on tietysti kapellimestarilla nenän edessä. Et esimerkiksi vaikkapa Mahlerin sinfonioiden kyseessä ollessa se partituuri voi olla vaikka 400-500-sivuinen opus. Ja sitten kun siitä erotetaan se kakkosviulun rivi sieltä ja laitetaan meille omaksi kirjaksi, niin siinä on ehkä se 20-30 sivua. Niin se myös pysyy siinä nuottitelinä tietysti paremmin. Partituuri on sitten tietysti se kirja, mistä minä voin käydä katsomassa, että mitä ne muut sitten samalla soittaa. Ja tämähän tietysti olisi hyvä aina tehdä ennen ensimmäistä harjoitusta, varsinkin ison teoksen kyseessä ollessa. Niin mä oikeastaan suhtaudun partituureihin semmoisena käsikirjana tai käsikirjoituksena, josta sitten näkee sen niin kuin teoksen koko rakenteen ja toisaalta sen niin kuin oman roolin sen niin kuin musiikillisen kudoksen sisällä. okei, käsikirja. Kuinka usein sä orkesterin muusikkona tartut siihen käsikirjaan vai voiko pultissa istuva muusikko, joka näkee edessään vaan sen yhden lapun, esimerkiksi siinä Mahlerin tapauksessa teillä näkyy tämmöinen siinä nenä edessä. Toinen viulu ja Gustav Mahler ja ensimmäinen osa ja te soitatte siinä. Juuri näin. Niin tuossa lukoo. Niin siinä Noin. lukee. Ja Noin. vielä hitaasti Ja adagio. hitaasti ja adagio, joo. Ja hiljaa pianissimo.
Ja sitten siellä lukee vielä kaikkea muutakin. Siellä on siinä on 2 ääntä, te soitatte vapaan D-kieleen ja G-kieleltä sitten ekasta sieltä. Kyllä. Gissa ja sitten siellä toi tarkoittaa tämmönen näin tarkoittaa sitä, että ne on Lähdetään kantajousesta, se on Niin, vetojousen vetojous. merkki. Joo. kauheasti tietoa. Sitten siinä on tommonen pieni kaari, joka tarkoittaa, että soitetaan ne äänet yhtä aikaa, että ei soiteta vain yhtä ääntä, vaan Eli molemmat yhtä. sillä jousella te soitatte 2 kieltä yhtä Kyllä. aikaa. Okei. No tässä oli jo aika paljon infoa tuosta pelkästään tuosta. Mahler kirjoittaa aika tarkasti, mitä Mahler haluaa. Noi itse asiassa tarkoittaa, näettekö te mun kursori hyvin näette? Noi tarkoittaa itse asiassa sitä, että nämä umpipää- ja avopäänuotit, niin ei nyt mennä siihen. Siinä menisi koko ikä ja terveys. Mutta sitten kun siellä on tommosia poikkiviivoja tuossa noin, niin se on sitten sitä, että teette tällainen niin kuin edestä. Tahausliikettä. Joo. Siinä on hirveän paljon tuommoista tietoa, joka sitten kun mennään anteeksi, nyt mulla näkyy nää täällä. Tää on vähän niin kuin, mitäs toi tuolla tekee? No niin, anteeksi, mä oon vähän hermostunut. Niin sitten kun mennään tuohon partituuriin, niin esimerkiksi Mahlerin tapauksessa, kun teillä on tommonen kohta tuolla noin, niin tästä partituurista näkee, että nyt te soitatte tuolla, tässä on 2-viulu ja tuolla on 1-viulu, niin partituurista näkyy, että aha, nyt te soitatte yhtä aikaa, mutta ette te 1-viulujen kanssa, anteeksi täällä. Siellä kun menee tonne päin, niin näkee, että viulut 1 ja 2 ja nyt ne soittaa niin kuin tuommoista samannäköistä ja niin edelleen. Niin se näyttää, että te soitatte yhtä aikaa, mutta ette te voi tietää, kun teillä on se oma lappu vaan pelkästään. Sepä se. Että kenen kanssa te soitatte ja milloin ja miten. Juuri näin. Ja tietysti olisi hirveän kiva sanoa, että aina katson partituuria ennen jokaista viikkoa jokaisesta kappaleesta. Mutta valitettavasti se ei elävässä elämässä ole aina ihan mahdollista, ihan ajankäytöllisistä syistä. Mutta tietysti aina jos tulee joku iso teos, vaikka nämä Mahlerin sinfoniat on hyvä esimerkki siitä, että ne on niin laajoja teoksia, että jos niitä menee soittamaan sinne pulttiin ensimmäiseen harjoitukseen vaan suoraan tästä 2-viulun stemmalapusta, niin siinä voi ton ensimmäisen sivun loputtua jo olla aika hukassa. Et tietysti se niin kun partituurin katsominen auttaa siihen, että näkee, että mitä siellä muilla tapahtuu ja onko se oma stemma nyt sitten se päämelodia siinä vai onko se kenties säästävä ääni ja ketä siinä mahdollisesti säästetään, että mitä muuta soitin sektio olisi syytä kuunnella, jotta niin kun ollaan messissä ja tiedetään, missä mennään. Ja tietysti toinen tapa tutustua teokseen on kuuntelemalla mahdollisia levytyksiä. Molemmat yhdessä on sitten jo tosi hyvä. Silloin yleensä pärjää jo ensimmäisenäkin päivänä aika hyvin. Okei. Siis toisin sanoen kapellimestari ikään kuin elää sieltä partituurista käsin koko elämänsä. Ja sitten muusikko taas elää sen yhden stemman varassa, ja jos muusikko on valaistunut ja hänellä on aikaa ja kuukausipalkka, niin sitten hän saattaa myös avata sen partituurin silloin tällä ja katsoa, että mitähän siellä nyt kaikki muut tekee. Onko tämä nyt liian rankka yleistys? Toi on aika tiivistetysti näin, mutta Okei. No me avataan ja jutellaan tästä, avataan tätä koko hommaa vähän enemmän, mutta jotta me päästäisiin nyt pikkasen kiinni tähän, että mikä tämä partituuri on ja miksi se nyt on sellainen kuin se on, miten se on sellaiseksi päässyt, niin menemättä nyt ihan nuotinkirjoituksen historian alkuhämäriin, niin otetaan kuitenkin tuommoinen 400 vuotta tästä taaksepäin. Ja hypätään sinne aikaan 1600-luvun alkuun, milloin ensimmäiset partituurit, oikeastaan niin kuin sellaiset, jotka alkaa edes jossain määrin muistuttaa nykyistä, niin koska niitä kirjoitettiin. Ja jos mä saan tänne padin puolelle tässä kohtaa, niin mulla on täällä semmoinen hieno teos tässä kuin Claudio Monteverdin Orfeo, joka Favolain tämmöinen musiikillinen fabuli tässä nyt sitten, joka sitten myöhemmin näitä kutsuttiin oopperoiksi, mutta tämä on siis 1600-luvun, muistaakseni sävelletty 1609 tai jotain semmoista, tämä painos näyttää olevan, ei kun sehän on 1609, no niin, eikö niin, osaanko mä lukea noita? Osaan, joo, 1609, eikö niin, MDCIX on 1609, joo, vielä jotenkin pysyy yleissivistys meikäläisellä perässä. Tämä on
Mantuassa 1607, anteeksi, siinähän se lukeekin, milloin se on ensiesitys, joo. Ja tämä Orfeon, siellä sitten on omistuskirjoitukset ja noin. Orfeo on siinä mielessä ensimmäinen partituuri, ainakin semmoinen, mikä on niin kuin tunnetummasta teoksesta, jossa on kerrottu, että mitä soittimia säveltäjä odottaa siinä teoksessa käytettävän. Ja tässä on siis ne soittimet, ei mennä noihin rooleihin, kun se on opera, mutta nämä soittimet, siellä on nyt kaiken näköisiä violaa ja violeja ja arpaa, eli harppua ja violiinia ja kitarronia, joka on tommoinen isompi luuttu ja niin päin pois. Ja siellä on trombonia, eli basuunaa ja regaalea, eli siellä on kornettia ja kornetti, eli tuommoista sinkkiä ja kaiken näköistä soitinta. Mutta tämä on niin siinä mielessä ensimmäinen partituuri, jossa Monteverdi kirjoittaa, että mitä soittimia se haluaa. Ja miksi näin, että miksi vasta silloin kirjoitettiin mitä halutaan, niin syy on oikeastaan se, että ennen 1600-lukua oikeastaan käytännössä kaikki partituurit oli, siis oikeastaan ei ollut muunlaista partituuria kuin kuorolle kirjoitetun musiikin partituuria. Ja silloin se idea, tämä on nyt muuten myös, mä unohdin sanoa, tämä on nyt myöskin esimerkki painetusta nuotista, mikä oli tuohon aikaan erittäin harvinaista, jotka tietää kirjataidon kehittymisestä jotain, niin 1600-luvun alussa kyllä painetaan jo tehokkaasti tekstiä, tosin kyllä kalliilla, mutta painetaan kuitenkin, mutta nuotteja ei ole painettu juuri ollenkaan. Ja tämä on siis latomalla tehty nuotti, eli jokainen nuotti on tuommoinen oma ladottu niin kuin laattansa, joka on, niin kuin, että ne on ladottu tuolla järjestykseen, että niistä saadaan noin merkit peräkkäin, ja sen takia se näyttää vähän hassulta. Mutta tässä on jo kaikki niin kuin elementit, mitä nuoteissa on. Siellä on nuottiavain, siellä on etumerkintä, siellä on tahtiosoitus ja sitten siellä on näitä avopää- ja näitä umpipäänuotteja, niin kuin jo on noissa moderneissakin, eikö niin? Ja sitten siellä on 5 viivaa, jotka kertoo, että minkä korkuisia ne äänet on. Kun ne menee alaspäin täällä, niin sitten se linja menee niin kuin tiidada alaspäin. Sitten niin kuin tiedätte kirjoissakin, niin se sanan ensimmäinen kirja on isolla, että se on siis vieni, imene eikä ieni, vaan vieni. Ja sitten tässä on ikään kuin näitä rivejä tässä, että kuinka moniääninen kuoro tämä on, niin siellä on siis 1, 2, 3, 4, 5, eli siellä on 5 ääntä. Ja sitten tämä on ikään kuin kirjoitettu, että korkeimmat äänet on siellä ylhäällä ja alimmat äänet on siellä alhaalla. Mutta se, millä tavalla tämä eroaa nyt tavallaan jo vuosisatasesta traditiosta tässä kohtaa, siis toki ne oli käsin kirjoitettu ja kaikki muut, että tämä on poikkeus, kun tämä on painettu, niin on se, että täällä Monteverdi ilmoittaa, että questo canto concertato al suono de tutti gli strumenti, eli tämä laulu konsertoidaan siis, esitetään kaikkien soitinten äänellä. Eli tässä on kaikki soittimetkin mukana. Siinä ei ole pelkästään toi kuoro, vaan siinä on mukana myös kaikki soittimet. Eli se on uutta, että säveltäjä ilmoittaa, että tässä on myös soittimia, mikä on musta, niin kuin ei tulisi ajatelleeksi, mutta tämä on ihmeellistä ja uutta tuohon maailman aikaan. Ja siihen yhteyteen mä voisin itse asiassa vielä lisätä nimenomaan, alleviivata sitä, että tässä ei ole kyse siitä, että nyt on keksitty yhteismusisointi, vaan sitähän on tehty aina ja tavallaan samalla tavalla, kun mietitään puhutun kielen muuttumista kirjalliseksi kieleksi, niin on vasta keksitty tapoja ruveta merkkaamaan se ylös ja siitä nimenomaan tässä partituurin historiassakin tässä kohtaa kyse. Joo, ja nyt mä tajuan sen, että jotta mä haluaisin, onkohan meillä mitään mahdollisuutta saada ääntä sitä sieltä toisesta HDMI:stä? Eli jos ääni tulee aina läppäriltä, onko se mahdollista? Anteeksi. Joo, sori, tää on vähän tämmöistä teknistä nyt, kun ei ole kokeiltu näköjään. No, joo, täällä. Joo, totta. Mehän ei vielä kuunneltukaan mitään. Anteeksi.
heillä on varmaan ollut kirjapainossakin pieniä haasteita silloin aikana, että tekniikka tulee aina. Mä luulen, että heillä on ollut kirjapaino. Joo, kyllä täällä nyt pyörii ääni. Yes. No niin, otetaan nyt. Pahoittelen tätä. Onneksi tämä on nyt ikuistettu tonne myöskin intermanettiin. No niin, tästä lähtee. Ja sitten siinä on myöskin ohjeistus, että tämä tehdään 3 kertaa, eli tämä kuullaan moneen kertaan näiden soitinten säästyksellä. Mutta periaatteessa kuoro soittaa, soittimet säästää, ja tämä on se, mikä oli soitinten rooli tässä maailmanajassa vielä 400 vuotta sitten. On laulumusiikki ja sitä säästetään soittimilla. No tästä kun mennään vähän eteenpäin, niin tavallaan tämä ajatus siitä, että soittimet on ikään kuin järjestyy kuoroon, pysyy niin kuin edelleen voimissaan. Eli soittimet kirjoitettiin niin kuin puupuhallin kuorona, vaskipuhallin kuorona ja jousisoitin kuorona. Mutta partituureissa tämä ei oikein vielä yleistynyt. Jos me katsotaan esimerkkiä Händeliltä, niin täällä on esimerkiksi hyvin tämmöinen, joka voisi periaatteessa olla vielä, tämä on siis Händelin ajalta käsittääkseni painettua partituuria. Se näyttää musta painettu. Tällä kertaa se on vaan kaiverrettu, se ei ole ladottu, vaan se on kaiverrettu, eli se näyttää jo uudemmalta. Mutta joka tapauksessa tämä on 1700-luvun lopulta tämä painos Englannista, Lontoosta. Siinä ei ollut vuosilukua, mutta tämä on Händelin Messiasta, joka on siis tässä kohtaa muutaman 10 vuotta vanha kappale, kun tämä partituuri on kaiverrettu. Niin tässä on siis tavallaan näkyy se samantyyppinen ajattelu, eli nämä jousisoittimet on nyt tässä kuorona niin, että tämä alinstemma täällä on ikään kuin säestystä varten. Se kertoo aika isolle joukolle soittajia, kaikille, jotka soittaa matalia bassosoittimia ja kaikille, jotka soittaa sointusoittimia, että nyt kun tässä on ne, jotka tietää jotain nuotista, niin tuo nuotin nimi on C, niin sitten ne kaikki tietää, että ne soittaa siihen C-duurisoinnun tässä. Ja sitten täällä on viulut ikään kuin kuorossa, eli siellä on ne korkeimmat viulut ja sitten ne kakkosviulut. Ja joiden kanssa sitten viola soittaa aloittavaa, eli tässä on alttoviulut soittaa niin kuin oktaavissa noiden kanssa. Mutta tavallaan tämäkin on vielä aika yksinkertaista. Siellä on kerrottu, että matalin jousisoitin soittaa yhtä ja korkeimmat jousisoittimet soittaa toisenlaista materiaalia. Ja sehän nyt sitten kuulostaa tältä. Ja tämä on oikeastaan niin kuin semmoinen niin kuin, tavallaan, niin, voisi sanoa, että tyypillisin tapa kirjoittaa soitinmusiikkia sitten 1700-luvulla, vielä pitkälle 1700-luvun alussa, että on pieni yhtye, jossa on 3-4 stemmaa, eli noita tavallaan niin kuin soprano, alto, tenori, basso, niin kuin kuorossakin. Tavallaan stemmoja, jotka suurin piirtein matkii sitä
niin kuin kuoron stemmoja. Ja sitten oikeastaan ei ole määritelty välttämättä, että onko siinä yksi soittaja vai useita soittajia per stemma. Tässäkin voisi olla noin 2 ylempää, jotka tuolla liikkuu enemmän, sillä lailla meni rinnakkain siellä ne 2 stemmaa, niin ne voisi olla, siis nämä ylemmät täällä, niin ne voisi olla siinä voisi olla 1 soittaja per stemma, ja tämä olisi ihan fine. Tämä toimisi ihan kivasti. Eli tämä on niin kuin tavallaan se yleisin tapa, mutta sitten siinä just Händelin aikaan suurin piirtein vakiintui oikeastaan semmoinen käytäntö, että kun on iso tilaisuus, niin sitten on monta soittajaa per stemma. Ja kun on pieni tilaisuus, niin sitten niitä voi soittaa 1 soittaja per stemma. Ja sitten näistä ison tilaisuuden biiseistä, niin kuin esimerkiksi Händelilläkin oli vesimusiikki ja ilotulitusmusiikki ja tämmöisiä isoihin ulkoilmajuhliin, niin niihin koottiin isoja bändejä. Ja sitten näitä samaisia isoja bändejä käytettiin myös näissä isoissa teoksissa. Esimerkiksi tässä, kun tämä on Händelin Messias, niin sitten täällä onkin toisessa osassa Händel kirjoittanut hyvinkin täällä on kuorokohtaus, Glory to God in the highest. Niin nyt täällä onkin kirjoitettu soittimet ja kuoro, mutta se mikä tässä on hassunkurista, niin ne on kirjoitettu tänne sekaisin niin kuin ikään kuin edelleen siinä järjestyksessä, että korkeimmat soittimet on siellä ylhäällä ja sitten sen jälkeen mennään matalampiin laulajiin ja soittajiin sillä erotuksella, että täällä ei näy oikein, mutta kaksi trombaa, eli trumpettia tuolla ylimpänä. Ehkä ne on sen takia ylimpänä, kun ne kuuluu kaikkein koviten. Mutta sitten täällä on ne 2 viulua, ykkösviulut ja kakkosviulut. Täällä on alttoviulut ja sitten täällä onkin kanto, eli siis lauluääni. Sitten on alto, eli toisessa korkeina lauluääni on tenor, eli keskimmäinen lauluääni, ja basso, eli alin lauluääni, ja sitten kaiken alla on vielä tavallaan tämän koko bändin basso. Eli niin sanottu se on siellä tämmöinen urkustemma, josta sitten kaikki sointusoittimet ja bassosoittimet soittaa. Ja tässä tavallaan niin kuin siellä on ne korkeat siellä edelleen siellä ylhäällä, ja sitten siellä on kuoro laitettu sinne soitinten lomaa, ja sitten matalin on alimpana. Edelleen samalla tavalla kuin oli jo niin kuin noissa kuorolapuissa siellä 1600-luvulla. Ja näin päin pois. No nyt tässä huomataan, että tässä on jo ikään kuin Händel käyttää noita orkesterin soittimia niin, että siellä on välillä hiljaisia kohtia. Siellä oli välillä se, kun jouset soittaa täällä tämmöisen onkohan se nyt sitten se, että kun se enkelkuori on huutanut trumpettien säestyksellä, että Jumalalle ylistys, niin sen jälkeen näiden siipien sulat, enkelten siipien sulat vähän vielä siitä höngästä. Mä oon niin kaukana, mä voin tehdä tällainen, näin se ei ole nyt vaarallista. Niin ne sulat vielä sitten vähän aikaa siellä heiluu. Tai joku tämmöinen, että siinä on vähän tommonen niin kuin ilmavirrat siellä ja pilvenhattarat vähän heiluu ja sitten taas lähdetään menemään. Eli siinä on jo tämmöistä vähän niin kuin orkesterin, mikä Händelillä on aika usein sillä, että nyt noi soittaa vähän aikaa ja sitten taas noi soittaa vähän aikaa ja sitten taas noi soittaa vähän aikaa. Eli ne kuorot ikään kuin vaihtelee. Tässä oli niin kuin kaikki, sitten on vähän niin kuin viulujen pikku, enkelsiipi, sulkakuoro ja sitten taas kaikki. Eikö niin? Tätä ehkä voisi kutsua jo orkestroinniksi. Tämä on sitä. Jos löytyy tuolta myöskin matkan varrelta, että tämä bassostemma siellä, niin esimerkiksi juuri tähän, mihin pysähdyimme, niin siellä on taas tulee tarkennus sitten, että se ei olekaan kaikki mahdolliset, tai nimenomaan alleviivat, että nyt tulee violone mukaan, eli basso olisi nykyään kontrabasso se, joka tästä violonen osuudesta vastaisi, mutta että pelkästään yksi rivikään ei hänellä tarkoita vielä, että se on yksi soitinryhmä ja se toteuttaa koko ajan sitä koko riviä, vaan sitä voi myöskin tällä lailla tarkentaa tässä musiikissa.
Ja jos mietitte, että miksi minä tässä nyt koko ajan puhun, niin me sovittiin, että mä kerron vähän tästä historiallisesti ja sitten he puhuu tämän lopua ja että anteeksi nyt mä pyydän omasta. Että kaikki mikä nyt tulee on siis päälle puhumista meidän osaltamme. Anteeksi Ei kun puhukaa vaan, koska mä en vaan tajunnut sanoa sitä, että se olisi ehkä voinut, mä olisin voinut alustaa tämän sillä lailla, että nyt te joudutte kuuntelemaan hetken aikaa mua. No, joka tapauksessa mä koitan mennä tämän nopeasti. Tässä on nyt siis esimerkki siitä, miltä näytti käsinkirjoitettu partituuri 1700 80- ja 90-luvun taitteessa. Tämä on tämä Mozartin viimeiseksi jääneen sinfonian, Jupiter-sinfonian, suuren C-dur-sinfonian ensimmäinen sivu, Mozartin oma käsikirjoitus. Ja täytyy sanoa tässä, että nyt kun tuossa oli painettuja nuotteja, Orfeon painettu nuotti ja Händelin Messian painettu nuotti, niin niistä on olemassa painetut nuotit, koska ne oli niin tunnettuja, tärkeitä teoksia aikanaan, mutta käytännössä kaikki orkesterimusiikki, kaikki oopperat, kaikki kuoromusiikki, jos ei ollut niitä kaikkein suosituimpia, joilla oli kaupallista menekkiä niin kuin paljon, niin ne oli kaikki käsikirjoituksia. Siis kaikki oopperat esitettiin niin, että se säveltäjän tai säveltäjän, siis käytännössä puhtaaksi kirjoittajien kirjoittama, käsin kirjoittama partituuri reissasi ympäri Eurooppaa hiirenkorvilla. Ja ei niitä ollut välttämättä kuin muutama niin kuin kopio käsinkirjoitettuna. Ja sen takia meillä on usein se tilanne, kun me soitetaan tuota vanhaa musiikkia, että meillä on joko puutteellisia käsikirjoituksia tai sitten jonkun tekemä niin kuin näistä tärkeimmistä teoksista saattaa olla jo niin kuin aikalaispainos, ihan painettu nuotti, johon voi ehkä luottaa vähän enemmän, olettaen, että säveltäjä on tehnyt korjauksia siihen, niin kuin tuossa Messian tapauksessa oli. Mutta saattaa olla, että se on jonkun ihan niin kuin säveltäjän kuoleman jälkeen jonkun kustantajan niin kuin tämmöinen tavallaan piraattiversio siitä, että se on vaan kustantanut sen, kun se on säveltäjän kuoleman jälkeen tietysti usein tunnetumpi, niin kuin me nykyään tiedetään, niin kuin Händel ja Mozart oli kyllä esimerkiksi. Mutta ne ei välttämättä siis ollenkaan ole niitä semmoisia, mistä niitä on esitetty, eli sitten ne painetut nuotit. Eli meillä on tavallaan semmoinen vähän niin kuin käsikirjoituksen ja painetun nuotin ongelma, ja näitähän sitten yritetään tulkita. Ja sen takia tämmöiset, että tämä on oikeasti Mozartin kirjoittama, niin tämä on ihan arvokas tieto. Tuohon lisää vielä sen, että nimenomaan kun ajatellaan, tähän on mun mielestä kiinnostavaa nimenomaan tähän partituurien, vanhojen partituurien kysymykseen huomauttaa se, että kapellimestareiden ammattihan on suhteessa todella nuori. Et sen takia myöskään sellaista tarvetta näille partituureille ei ole tuohon aikaan ollut, koska siellä ei ole ollut ketään kaveria huiskimassa siinä edessä, vaan ne on nimenomaan niistä stemmoista esitetty ja sitten niitä on kopioitu nimenomaan niitä stemmoja, koska se on ollut se tärkeä sille esitykselle. Joo, siis hyvin monet teokset on ollut vain stemmoina, ei partituureja löydy ollenkaan. Mutta toki säveltäjä on joutunut varmaan sen partituuriksi ensin kirjoittamaan, että harva on pystynyt kirjoittamaan suoraan stemmoiksi isoa kappaletta. Mutta nimenomaan, että tavallaan sitten kun se on ollut olemassa se, että se on ollut säveltäjän työkalu monessa tilanteessa, ja sitten se, mikä on ollut tarpeellinen, on ollut nimenomaan ne stemmat sen esityksen kannalta. No täältä voi nyt nähdä, että täällä Mozart on periaatteessa niin kuin noudattaa edelleen samaa järjestystä. Täällä on niin kuin viulut, ykkösviulu ja kakkosviulu, alttoviulu täällä kaikkein ylinnä, ihan samalla tavalla kuin Händelilläkin oli. Siellä oli tosin ne trumpetit ylinnä varmaan jostain ihan muusta syystä. Ne oli tavallaan soolosoittimia siinä. Sitten täällä on flauto eli huilu, oboet eli tuossa on 2 oboeta, täällä on 2 fagottia. Fagotit muuten huomaa, että täällä fagotit, toi tarkoittaa vaan sitä, että ne tekee saman kuin nuo oboet. Että Mozart ei viitsinyt kirjoittaa uudestaan, se on vaan sillä lailla, että samaa. Ja sitten täällä on korni eli käyrätorvet, nyt yritän piirtää noin, klariini eli trumpetit, korkeat trumpetit, ja sitten täällä on timpani eli patarummut, ja sitten on ne bassot, jälleen kerran täällä alinna. Ja nyt kun tämä nuotti sitten myöhemmin Mozartin kuoleman jälkeen kustannettiin, niin tämä samainen musiikki siirtyi, tai nämä soittinten järjestys siirtyi siihen, millä tavalla sittemmin aina tähän päivään saakka partituurit on kirjoitettu. Eli siellä on kirjoitettu ylimmästä alimpaan ensin puupuhaltimet, sitten on vaskipuhaltimet, sitten on lyömäsoittimet, eli tässä toi patarumpu, ja sitten on jousisoittimet. Tällä tavalla edelleenkin me huomataan, että orkesterin käytössä on hyvinkin paljon niin, että
esimerkiksi jousisoittimia käytetään kuorona. Kuunnellaan sitä alkuun. Eli huomasitte, että siellä tässä oli nyt kovaa ja hiljaa, ja se tapahtuu näiden koko porukan ja sitten sen jousikuoron vuorottelulla ihan samalla tavalla kuin Händelissäkin itse asiassa olisi. Nyt mä huomaan tässä, että mä oon ollut huono ihminen, eli Monteverdissa oli Emmanuel Aimin johtama Concert Astre vuodelta 2004. Händeliä esitti Akademie für Alte Musik Berlin. Justin Doylen johdolla tältä vuodelta levytys muuten, ihan kiva levytys. Ja nyt tässä kuultiin Claudio Abbado johtamaa Orkestra Mozart, hänen oma bolonialaisorkesterinsa. Musta se on kauhean söpö, että hänellä oli oma Mozart-orkesteri Italiassa. Niin tämä oli nyt sitä, mutta että hyvä mainita. No tästä jos katsotaan eteenpäin tästä Mozartista, niin tätä partimatuuria, nyt mä yritän saada tämän kääntämään sivua. Noin. Niin tässä on vähän aikaa tätä tuttimateriaalia, niin kuin sanotaan, mutta sitten sen jälkeen tulee ikään kuin tämmöistä kerrostumista, joka on nyt sitä hienommin sanottu sitä orkestrointia. Eli että täällä on huilu ja oboen muodostama ikään kuin kahden soittimen kööri, ja niitä vastaan käyrätorvien aihe, tuolla tuommoinen vähän niin kuin vähän tuommoinen fanfaarimainen, ja sitten nämä kaksi viulua täällä, ykkösviulut ja kakkosviulut muistelee sitä alun. Hiam, padalam, padalam. Mutta tällä kertaa hiljaa, siellä lukee piano. Eli tässä kun mennään Mozartiin, niin Mozart lanseeraa oikeastaan, niin kuin, Mozart oli semmoinen, että se otti kaikkia aineksia, mitä hänen aikanaan oli, ja teki niistä synteesiä, ja sitten kaikki itse asiassa Beethovenista, Schubertista lähtien, kaikki 1800-luvun säveltäjät sitten enemmän tai vähemmän seurasi hänen malliaan, aina ainakin Debussyhin, Ravelin 1900-luvun alkuun saakka. Voi sanoa, että aika paljon mennään samoilla jengoilla kuin miten Mozart kirjoitti orkesterille. Kuunnellaan ihan tästä pieni pätkä ja seurataan partituuria ja katsotaan onnistutaanko me. Onnistuko partituurin seuraaminen? Hienostihan se meni. Nyt mä vähennän tätä Ville-presenssiä tässä näin ja päästetään vieraat puhumaan. Kun teille tulee tämmöistä niin sanottua viiniläisklassista musiikkia, ikään kuin tämmöistä Mozart, Haydn tai vielä Beethovenkin musiikkia, niin aukasetteko te partituureja? Toisinaan. Mitä sieltä löytyy? No, jos saatat sen ensimmäisen sivun takaisin esille, niin se on ehkä aika havainnollistava siinä tavallaan, mikä mulle just kakkosviulistena on tärkeää nähdä, on ensimmäinen tahti. Siinä on paljon tavaraa päällekkäin, puupuhaltimet ja jouset soittaa käytännössä samaa. Eli siinä on iso orkesteri ja sillä haetaan sellaista fanfaarimaista alkua. Ja sitten kolmannessa tahdissa, minkä Ville tuossa on jo ympyröinytkin punaisella, puut jää pois ja jouset jäävät yksin. Ykkösviululla on melodia ylärivissä ja kakkosviululla, altolla, sellolla sille sitten vasta- tai säestysääni. Hiljaa, nyanssi. Eli se on paljon arempi.
tavallaan tästä partituurista jo heti näen, että ahaa, siinä jouset jäämme yksin, siinä pitää olla hyvin tarkkana ja valita se oikea äänensävy, että ei voi enää niin kuin tuutata fanfaaria niin kuin alussa. Ja se on vaan se kaksi tahtia kohon kanssa, ja sitten tulee taas koko orkesteri. Ja tämä on tavallaan hyvin olennainen informaatio siinä, että jos mä katsoisin vaan omaa stemmaani, niin mä näkisin vaan ton kakkosviulurivin, enkä tietäisi, että ketkä muut mahdollisesti soittaa yhtä aikaa tai soittaako kukaan. Miten tämä, no tämä on tietysti tuttu kappale, joten tämän te olette kuullut, sä oot kuullut varmaan jo ennen kuin sä oot soittanut tämän kappaleen. Aivan varmasti. Mutta että silloin kun soitetaan tämmöistä niin kuin kohtalosinfonia-materiaalia, joka tadadadaa, joo, kyllä mä tiedän miten tämä menee, mutta auttaako silloinkin avata partituuri, vaikka kuinka tietäisit jo kuulokuvassa, miten se menee? Kyllä se auttaa. Tietysti kuulokuva on usein vahva, ja tässä just Eeron kanssa etukäteen taidettiin keskustella siitä, että usein kun avaa jonkun nuotin tai partituurin, niin omassa päässä alkaa jo soida se musiikki. Ja sehän on yleensä jonkun toisen tulkinta, minkä on joskus kuullut, eikä välttämättä sitä aina edes tunnista, että mikä se on. Ja tietysti jotta voidaan luoda se oma tulkinta tämän käsikirjoituksen päälle, joka tämä partituuri tavallaan on, niin silloin onkin syytä mennä katsomaan, että mitä siellä oikeasti lukee ja mikä on mahdollisesti se säveltäjän tarkoitus. Ja siitä käsin lähteä muodostamaan sitä omaa soivaa tulkintaa siitä nuottikuvasta. No mitä tämä, Eero, jos leikittäisi, että sä sen sijaan, että sä alat jotain opittua, kuultua soivaa kuvaa tästä niin kuin tekemään orkesterin kanssa, että sen sijaan, että sä nyt avaat partituuriin ja luet, että mitä se Mozart on itse asiassa kirjoittanut, niin mitä tämä sulle heti tämä ensimmäinen sivu kertoisi? Nyt samat asiat kuin Mirkalle vai? No mä oikeastaan, just niin kuin mainitsin, että kun me luetaan koko kirjaa, kaikkia rivejä yhtä aikaa, niin se itsessään, se koko tämä konsepti vaatii pienen ehkä säädön siihen lähestymistapaan, ja sen takia mä en ollenkaan itse asiassa lue, että mitä yksittäiset hahmot tekee ja miten he reagoi toisiinsakaan vielä ensimmäisessä vaiheessa, niin kuin taas Mirka nimenomaan työnsä puolesta yksittäisenä muusikkona hakee sitä, että mikä on hänen suhteensa niihin muihin, niin mä jätän sen oikeasti vasta myöhäisempään vaiheeseen. Mä totean heti ensimmäisestä tahdista, että okei, ne kaikki tekee käytännössä samaa juttua. Että se on se iso kuva ja se on se, minkä mä pyrin ylipäänsä työni myötä rakentamaankin. Me nähdään, että siellä ei kaikki tee ihan sitä samaa juttua, vaikka se näkyy, että kaikki soittaa kovaa, kaikki tulee tuolle soivalle C-äänelle, mutta ihan ensimmäiseksi me huomataan, että siellä puhaltajilla ja viuluilla ja muilla jousilla on enemmän nuotteja kuin noilla vaskipuhaltimilla ja timpanilla siinä keskellä. Ja se on ihan varsinkin ton ajan soittimilla käytännön kysymys, että timpanillahan ei voi tuommoista tylydyn oikein tehdä mitenkään, ainakaan että siitä tulee esityskelpoisen kuulosta. Niin näin ollen he soittavat saman jutun, mutta nämä muut vaan koristelee sen. Se iso juttuhan on nimenomaan tämä, mä en nyt mäiskin tätä pöytää, kun meillä on lasitkin tässä, mutta että 3 isoa iskua ja sitten niille annetaan nämä pienet etuheille koristelut, jotka johtaa sitten sinne. Tämä on tavallaan se yksi iso juttu, ja sitten tulee se vastakohta sille, ja sitten taas, mutta eri äänelle. Sitten kun meillä on tämä hiljainen jakso, niin sitten jos mennään vähän eteenpäin, niin se seuraava on taas 3 isoa iskua, jotka onkin eri äänet vaan. Ja näin ollen siinä rakennetaan jo, mä yritän etsiä aika isoja kaaria, mahdollisimman isoja kaaria tässä vaiheessa, kun mä ekaa kertaa lukisin kuvitteellisesti tätäkin sinfoniaa, niin mä näen, että siinä tulee. Ja yleensä tietysti, kun ollaan viiniläisklassisen maailman parissa, niin matemaattisesti tätä on helppo lähestyä. Eli siinähän on 2 tahtia kovaa, tai 1 tahtia, ja sitten se loppuu siihen, 2 tahtia hiljaa. Ja sitten tulee 2 tahtia kovaa ja 2 tahtia hiljaa. Niin me ollaan saatu näin ollen siitä hyvinkin selkeä matemaattinen 2 kertaa 2 kertaa 2. Ja sitä kautta meillä muodostuu heti, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten me nähdään, että nyt tuleekin sitten se pidempi kaari. Eli nyt kun meillä oli 2 tahdin yksiköitä, niin nyt meillä on heti pidempi yksikkö. Ja tämä on taas sitten mielenkiintoinen sen koko draaman kaaren rakentamisessa. Et nyt meillä näkyy tässä sivulla on jo se 4 tahtia kasassa yhdellä tämmöisellä jatkuvalla ajatuksella.
ja sille vielä sitten toinen pari. Eli 2 kertaa 4 on tossa jo sitten heti. Ja sitten ruvetaan rakentamaan jotain. Ja taas kaikki tekee siellä samaa materiaalia. Eli oikeastaan se, mitä tässä pyrkii tekemään, on nimenomaan vähentämään niitä mahdollisimman monta. Itse asiassa partituurin soitto, joka on oppiaineeksikin luettava työkalu kapellimestarille, niin ranskan kielellä se on reductiono piano, eli nimenomaan tämmöinen redusointi, eli yksinkertaistaminen pianolle. Ja vaikka siinä se piano on se työkalu, niin lukemisessa se on nimenomaan sen yksinkertaistamista ja tämän toistuvan materiaalin karsimista pois. Et nähdään, että kuinka monta tasoa siinä oikeastaan onkaan, ja yritetään päästä mahdollisimman pieneen määrään tasoja. Ja sitten kun me tullaan tuolle ensimmäiselle fermaatille, siellä on tämä puoliympyrä, jossa on piste keskellä, se tarkoittaa pysähdystä, jonkinlaista pysähdystä, ei välttämättä edes ajallista pysähdystä vanhemman ajan musiikissa, nykyään se on selkeästi jo muuttunut. Mutta sitten me nähdään tosiaan, niin kuin todettiin, niin tämä viulujen, joka on ihan sama kuin alussa, paitsi että se on pianossa, niin kuin Mirka alleviivasi. Jos sen kanssa mennään vielä seuraavalle sivulle, niin me nähdään, että se on itse asiassa ihan tismalleen sama. Siinä tulee nämä 2, jotka oli aikaisemmin kovat, nämä 3 iskua koristeltuna ja sitten se hiljainen juttu. Eli se on ihan sama materiaali kuin siellä alussa. Ja sitten ainoastaan nämä sitten puhaltajat liittyy siihen uudella materiaalilla. Eli mä pyrin nimenomaan tämmöisinä hyvin isoina linjoina ja blokkeina hahmottamaan, että mikä se on se kokonaisuus, joka tässä tapahtuu. Ja mä aika vähän itse asiassa lukisin tässä kohtaa, että mitä ääniä kukakin soittaa, että se tulee sitten myöhemmin, koska se ei mun tahtipoikassani paljon näy, että onko siellä G:tä vai C:tä vai mitä ääntä siellä huiskitaan, vaan se on kuitenkin, liike tulee ylhäältä alas ja that's it. Mä kysyisin sulta vielä semmoisen, että miten sä suhtaudut sitten tohon, kun täällä on tämmöinen, täällä kerrotaan, että iloisen nopsakkaasti. Nimenomaan. Allegro vivace, iloisen nopsakkaasti. Mä oon ollut joskus muuten Eero-opettajakin. No, kyllä. Nyt tulee heti pistokoe. No toi on nimenomaan itse asiassa, monetkin kiinnittää huomiota, niin että tässä se ensimmäinen sana tempossa antaa vasta sen yleisilmapiirin sille, mutta tämä lisäsana, tämä vivace tässä kohtaa, niin on itse asiassa melkein se tärkeämpi. Et nyt Mozart tavallisen allegron sijaan hän haluaa nimenomaan sitä energiaa ja sitä, että oikeastaan toi on se ihan eka sana, joka tästä on melkein voisi väittää, että kiinnostavampi kuin sinfonia tai varsinkaan lisänimet, jotka Jupiter-sinfoniasta en muista, mutta harva näistä on itse asiassa säveltäjien itsensä antamia. Eli sitä kautta kyllä toi on niin se ihan eka, joka olisi pitänyt nostaa esiin. Niin, no se mä nyt tässä jo vähän pääsin näpäyttämään. Hän on se kapellimestari, en minä, jotenka tämä on selvästi vaan kateutta. Mutta toinen juttu itse asiassa nimenomaan tämän alapuolella näette siinä tämän tempomerkinnän Allegro vivace, mutta sitten sen alapuolella näkyy tämä, joka oli jo ensimmäisissä noissa painetuissa nuoteissa, mitä me katsottiin, eli tämä tahtiosoitus. No. Sieltä heti soitinrivien alapuolelta löytyy tämä, joka hän on siis ajatellut tämän menevän niin sanotusti 4, eli se pulssitus olisi 4 iskuina, vaikka se on nopeana. Mutta se taas tässä on se nimenomaan se tulkinnallisuus, joka tässä on se mielenkiintoista, koska mä en todellakaan kapellimestarina noin niin kuin teknisessä mielessä löisi tätä 4, vaikka hän onkin alleviivan. Eli siis ei noin. Mä en ajattelisi, just näin, että tavallaan se olisi semmoinen oppikirjaesimerkki. Siinä lukee, Mozart on kirjoittanut, että 4 mennään. Jos hän haluaisi sen 2, niin hän piirtäisi, voit Ville lisätä sinne alla breven, hän vetäisi tuollaisen, niin sitten se olisi kirjaimellisesti 2. Mutta se, mitä hän tällä ilmeisesti haluaa antaa, on, että se ei keinahtelekaan, vaikka mä löysin sen 2 tämmöisellä isolla heiluriliikkeellä, niin hän ei halua sen keinahtelevan tuolla lailla, vaan se on nimenomaan, hän tuo siihen sitä energiaa ja semmoista jännitettä, ja sen takia hän ei ole sitä antanut tämmöisen heiluriliikkeen armoille, vaan hän ainakin kun hän ei ole kokenut minkäänlaiselle kapellimestarille tässä on todennäköisesti tarvetta huiskimaan mitään kaavoja, vaan siinä on konserttimestari todennäköisesti näyttänyt, että nyt lähtee ja sitten on menty sillä. Mutta se on nimenomaan se tunnelma, mikä se musiikki haluaa ja sen takia nämä on olemassa. Mä tietysti
muusikkona sitten siellä pultissa, kun odotan, että Eero tulisi johtamaan tätä sinfoniaa, niin mulla ei voi olla etukäteen käsitystä siitä, että kuinka nopeasti tai hitaasti Eero nyt tämän Allegro Vivacen kokee. Niin tietysti sit mulla on joitakin tulkintoja korvassa, on saattanut kuulla nopeampia tulkintoja tai hitaampia tulkintoja, ja tietysti sitten tavallaan siinä omassa valmistautumisessani mun täytyy valmistautua siihen, että se tempo voi olla jompaan kumpaan suuntaan. Voisi olla jopa mahdollista, että sä tulisit johtamaan sen 4, Kyllä. vaikkakaan en just nyt muista, että kukaan näin olisi koskaan tehnyt, koska tämä musiikki kulkee 2 hirveän luontevasti, mutta se on todellakin siellä niin kuin alla koko ajan se 4 pulssi. No, tässä puhutaan kapellimestaritaiteestakin jo ja tulkitsemisesta ja kaiken näköisestä mielenkiintoisesta. Miten jos nyt ajatellaan niin kuin, tässä tapauksessa on olemassa siis levytyksiä, joissa se on leila, leila, leila. Et siinä on semmoinen, niin kuin sanoit, että semmoinen heiluri semmoinen. Ja sitten on tämmöisiä ram, ram, ram. Ja tää oli jostain sieltä puolesta välistä tää Abbadon jo hyvässä, arvokkaassa iässä tekemä levytys. Mutta mites tää on niinku, että tästä löytyy laidasta laitaa, että voi valita omansa ja kuunnella Spotifysta ja sitten muistikuvan mukaan mennä orkesteri eteen. Joo, mutta mitä sä oikeasti teet? Mä nimenomaan ottaen huomioon sen, että Mozartilta itseltään ei ole montaakaan levitystä tässä Spotifyssa, niin meidän on turvauduttava johonkin muuhun lähteeseen. Ja esimerkiksi siitä on mielenkiintoista sitten oikeasti mennä syvälle, että pelkästään partituurikaan ei anna meille itse asiassa ihan kauheasti, koska meidän täytyy muistaa, että Mozart käsikirjoituksen raapustaessaan hän on kirjoittanut sen omille aikalaisilleen ja 1700-luvun loppupuolella, niin tämä on joskus 80-lukua se on. Joo, loppua. 80-luvun lopulla, niin sen ajan ihmisillä on ollut hyvin selkeä käsitys, että miten tyylillisesti tämä kuuluu soittaa, kun säveltäjä kirjoittaa tällaista. Ja nyt kun meillä on kulunut siitä aikaa 250 vuotta sitä luokkaa, niin meillä ei ole enää sellaista samanlaista. Meillä on tullut niin monta eri musiikkityyliä tähän väliin, että se, miten me luetaan ja tulkitaan sitä partituuria, on pakostikin tosi kaukana siitä. Ja instrumentit on erilaisia, kaikki on erilaista. Et sen takia on tosi tervettä esittäjiä ja kapellimestareiden tutkia esimerkiksi näiden ajan oppikirjojen. Tiedetään, että Mozartin isä Leopold kirjoitti tämän viulukoulun Mozartin syntymävuotena 1756, ja näitä on iso liuta sitten Quantzilta ja Bachin pojista. Carl Philipp Emanuel kirjoitti klaverinsoittokirjan, ja näitä on paljon nimenomaan aikalaisia tämmöisiä oppikirjoja, ja sitä kautta päästään lähemmäksi sitä, että mitä säveltäjä, joka kirjoittaa 1700-luvulla jonkin esitysmerkinnän, niin että mitä se tarkoittaa meidän silmin tulkittuna, ja se on monesti se vaatimuskin sille, että jos me mietitään tätä, että olisi sävelletty 1900-luvulla, niin samalla lailla printattu nuotti, niin se pitäisi tulkita hyvin eri lailla. Tämä on aivan totta. Joo, tämä on mielenkiintoista. No, tullaan vähän tuoreempaan musiikkiin. Haluaisitko sä, kun Mirka puhuttiin tässä siitä, että kun sä saat eteen sen Mahlerin, ja vaihdetaan taas tuohon läppärin puolelle toi näyttö, niin kun sä saat eteen sen Mahlerin stemman, joka siis näyttää tältä, niin täällä on selvästikin ensi alkuun jotain tuommoista, joka näyttää melodialta, eikö niin? Mm-hmm. Sitten tämä tarkoittaa, että on 2 tahtia taukoa. Kapellimestari täälläkin on muuten 4/4, se on sama kuin se semmoinen C oli siinä Mozartilla. Tässä vaan Mahler kirjoittaa sen auki, että 4/4 nuottia on niin kuin ikään kuin isku, että lyödään 4. Sitten on 2 tahtia taukoa. Sitten sulla tulee tommosta. Mitä tää on? Täällä on tämmöisiä omituisia, tämmöisiä niinku ne on nimenomaan lyhyitä nuotteja. No mä näen tosta heti, että se on selvästi säestysääni.
Ja sitten tietysti mua kiinnostaa tietää, että no ketä mä säästän, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten mä menen katsomaan sen partituurin tai kuuntelen mahdollisesti jotain toista tulkintaa tämän oman stemman kanssa ja kuulen, että mitä siellä tapahtuu. Sä voit näyttää varmaan siitä partsikasta. Eli täällä on sama kohta. Eli tuossa justiin, mistä lähtee, niin se on aivan oikein melodia ja se menee yhtä aikaa ykkösviulun kanssa. Siinä mennään oktaaveissa, että ykkösviulut soittaa korkeammalta ja me kakkosviulut matalammalta samaa. Ja sitten kun mennään seuraavalle sivulle, niin sielläpä nähdäänkin, että 2 taukotahdin jälkeen ykkösviulut edelleen jatkaa sitä melodiaa. Ja me kommentoidaan sitä alttoviulujen ja sellojen kanssa. Ja tämä on ihan olennainen tieto, koska sitten siinä live-tilanteessa, kun päästään soittamaan yhdessä, niin osataan kuunnella, että mitä siellä tapahtuu, ja sitten me voidaan niinku rakentaa sitä kudosta ja kuljettaa sitä eteenpäin näillä äänillä. Joo, kun mä katsoin tätä nyt niin kuin tuossa äsken, niin mulla kiinnitti erityisesti huomiota se, että jos sä näet vaan tämän oman stemman, joka on siis tässä, joka oli siinä, niin kuin näitte siinä lapussa, oli vain tämä, niin jos mä nyt niin kuin tästä solfaisin sen niin kuin nopeasti ton rytmin, niin kun se on suurin piirtein jotain tida, tada, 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 todadi, toda, on se rytmi. Ja te voitte kaikki niin kuin jotenkin mukautua siihen viuluun, kun teitä on siinä se 14, mitä teitä on. Teitä on siinä se 14 niin kuin tähtäämässä. Tadadidu, toda, todi, tudadi, tudi. Niin ei ole ihan helppo tehtävä. Mutta eihän sitä näin voi tehdäkään. No niin, eli kerros nyt, tämä oli niinku tavallaan tämmöinen niinku mekaaninen, että no ihan siinä lapussa lukee, mutta mitä te nyt niinku oikeasti siellä teette, kun te saatte tuommoisen? No se on se suuri sana yhteissoitto. Ahaa, no mistä tästä lähtee yhteissoitto? Tässä kohdassa? Tässä kohdassa? No se lähtee sieltä, että esimerkiksi meillä on toi 2 tahtia taukoa tuossa, sä voit viedä kursorin sinne. Siinä jo me kuullaan ykkösviululla menee tuolla melodia, ja sitten siinä on sille säästysääntö alttoviuluissa, selloissa menee selvästi vastamelodia. Ja niitä kuuntelemalla ja heidän niin kuin siihen taimaukseen eläytämällä korvan kanssa ja tietysti kapellimestarin suosiollisella avustuksella me sitten päästään siihen kyytiin oikealla hetkellä ja ollaan jo siinä samassa tunnelmassa, minkä nämä muut soittimet on sillä aikaa luoneet, kun meillä on tauko. Et ei me tietenkään, jos siellä on 2 tahtia taukoa, niin panna viulu alle sellaiselle, että no hohojaa ja mikä se oli se kännykän joku some menossa, vaan sitten tietenkin kuunnellaan, että mitä ne muut tekee ja ollaan siinä musiikissa mukana, koska se syöttää sitten meille sen lähdön. Että mitä me tehdään ja millä ajoituksella ja missä tunnelmassa. Nyanssihan siellä lukee, toi PP on niin kuin oikein hiljaa. Että mennään siihen samaan musiikkiin ja tunnelmaan, missä muut ovat jo niin kuin menossa tai minkä he ovat siihen luoneet. Mitä tämä Eero sulle nyt kertoo, tämä jakso täällä? Mitä sä kapellimestarina? Nyt kun sä sanoit, että sä ensin lähdet kokonaiskuvasta ja koetat laittaa ikään kuin sen yhteisen kokonaiskuvan niin kuin, ja myöskin mieleesi. Puhutaan muuten siitä kohta, että miten sä muistat nämä kaikki sit, kun sä oot siellä orkesterin edessä. Mutta siis, vai luetko sä vaan niin nopeasti? Mutta miten sä näet tässä kohdassa, jos sä sitten menet niihin yksityiskohtiin? No nimenomaan itse asiassa, vielä kun puhutaan Mahlerin partituureista ja sitä kautta tuoda se yhteen tähän, niin on hyvä myöskin tietää, ja se miksi tämä partsikka monessa kohtaa näyttää, partsikka siis lempinimi partituurille, näyttää siltä kun se näyttää, ja siellä on aika paljon tavaraa, niin Mahler oli itse huippukapellimestari, kuten Richard Strauss, johon ehkä palaamme myöhemmin myös tänään, mutta sitä kautta hän kirjoittaa paljon nimenomaan siitä näkökulmasta, että hän on itse siinä edessä ja hän näkee niitä kudoksia tavallaan tekijän näkökulmasta. Ja tässä taas se, mihin mä pienentäisin tai redusoisin, vähentäisin ne, niin mä näen, että alttoviulu ja kakkosviulu ne menee taas ihan yhdessä siellä. Ja itse asiassa alttoviulukin on ottanut sen jo sellolta. Eli mä näen siinä itse asiassa vain yhden linjan, vaikka se, mitä soittaja näkee, on nimenomaan katkonainen. Ja se, mitä mä sitten työssäni nimenomaan teen siellä edessä, niin mä myöskin, koska kaikki ei valitettavasti niitä partituureja sitten selaa, niin mun tehtäväni on myöskin nimenomaan kertoa, että kaikki hahmottaa, että hei, että teillä ei ole kakkosviulut nyt tämmöinen oma linja, jos käydään tämä Villen esittämä tiri, vaan nimenomaan, että te olette osa tätä yhtä kaarta, joka näette, lähtee sieltä selloilta, ja sitten se kiertää vaan tuommoisen yhden. Aika kivasti itse asiassa ovat just päällekkäin siinä, jolloin se yksi linja näkyy oikeastaan graafisestikin aika hyvin tuosta partituurista.
Ja suuremmat haasteet tämmöisten linjojen yhdistämisessä tulee nimenomaan silloin, kun ne ei olekaan nätisti istumjärjestyksellisesti vierekkäin, niin kuin jouset tässä orkesterissa ovat ja partituurissa he ovat yhdessä, vaan että jos esimerkiksi, jos kuvittelette alttoviulun, että se ei olisikaan tuossa kohtaa, vaan siellä esimerkiksi vaikkapa klarinetti tekisikin tämän osuuden, jolloin se olisikin partituurissa sitten tuolla ylhäällä. Ja sitten sen yhdistäminen olisi myöskin lukemisteknisesti haastavampi huomata, että itse asiassa tuollahan se meneekin se linja. Mutta nimenomaan mun tehtäväni on siinä edessä myöskin huomauttaa, että ketkä tekevät milloinkin yhteistyötä yhtenä ryhmänä ja ketä he kommentoivat tai komppaavat sitten. Okei. Kuunnellaan tämä nyt tässä välissä, niin saadaan vähän Siinä on itse asiassa just tässä ennen kuin laitat soimaan, niin mielenkiintoinen taas, kun mainitsin, että Mahler oli kapellimestari ja niitä ohjeet on paljon, niin just tässäkin kohtaa nämä fermaatit, eli nämä aiemmin piirtämäni tämä kaari ja piste, niin stemmastahan ei löytynyt mitään, mutta tässä partituurissa siellä on huomio ja hän on sitten partituurin alareunaan antanut vielä sitten kapellimestareille oman tarkennuksensa, että mitä hän tarkoittaa tässä kohtaa. Että nimenomaan kun mennään tänne uudempaan musiikkiin ja varsinkin nämä tietyt kapellimestarit, jotka säveltävät, niin he antavat sitten hyvinkin selkeätä ohjeistusta ja inputtia sitten esittäjille. Sehr diskret. Nyt tässä Sehr diskret ovat Osmo Vänskä ja Minnesotan orkesteri tänä vuonna tullut levytys. Mä ajattelin, että mä voin tässä nyt hyvin nyt sitten mainostaa tätä kautta asioita, joita on tapahtunut juuri. Eli heiltä on tullut tänä vuonna tästä levytys. Mä etsin paikan täältä ja kuunnellaan. Siellä on Käyrätorven kommentteja tuolla. Se on hienoa musiikkia, mutta otetaan tähän pieni halt, koska nyt kuinka moni on yllättynyt, että siellä tapahtuu, että jos katsotte tätä partituuria, niin täällä on kauheasti kaikkea tuommoista. Täällä on kauheasti, huomasiko kukaan, että siellä oli niin kuin siis klarinetti, kaikki 3 klarinettia soitti tohon kohtaan saman mitä alttoviulu ja sitten siellä oli jotain tommosia stemmoja. Tuossa toi fagotit näyttää, kun sä sanoit, että selloilla oli vastaääni, niin siellähän oli itse asiassa täällä nyt kakkosfagotti näytti olevan kolmosfagotti korjaan. No niin, samaa kuin ne sellot ja hirveän paljon täällä on, jos sit katsoo tuota kohtaa, kun anteeksi, mä oon vähän kömpelö, että mä en tiedä nyt yhtään mitä tapahtuu. Okei, noin. Joo, jotain tapahtui. No niin. Anteeksi. Tää on joskus vähän, haastava tää. Onko mä nyt sillä sivulla? On. Joo. No niin. Eli samaan aikaan kun jouset soitti ta-da-wii. Mistä se muuten tietää, milloin ne tulee ne tu-da-da-di-du-da-da, kun noilla on kerta toi ti-da-paa siellä sillä fermaa. No siinä on sitten se kapellimestarin kädenliike, joka jatkuu. Wow. Ja siihen sitten aavistetaan se oikea hetki. Tiida, soittakaa nyt joskus ne. Niinkö se menee? Ja nimenomaan itse asiassa taas todella hyvä pointti, että miksi orkesterimuusikonkin kannattaa se partituuri avata, koska niin kuin näette, siellä kakkosviulun rivillä ei ole minkäänlaista varoitusta, että tässä nyt tulee tämmöinen taiteellinen venytyshetki, jos ei sitä ole kerrottu. Niin senkin takia, että sitten kun sen on partsikasta huomannut, että ahaa, okei, tuolla tehdään tollaista taidetta, niin sitä osaa myöskin sitten, kun se tilanne tulee, niin varoa. Että tommonen, voin kuvitella, että aika painajaismainen olisi mennä suoraan pulttiin, nähdä nuotti ekaa kertaa. Nämä on juuri sellaisia hetkiä, että sen yhden kerran, kun on mennyt sinne pulttiin avaamatta partituuria tai kuuntelematta teosta, näinkin kuulemma nuoruudessa joskus kävi, niin eipä sitä tee enää toista kertaa. Sen verran kuumottava hetki se siellä niin kuin ensimmäisessä harjoituksessa sitten on, kun ei tiedä, mitä tapahtuu.
Mitä? Tuossa oli eri kohdasta, mutta siis sama ele. Mutta niinku onko se tolla? Joo. Tada. Se meni ihan oikein. Tämä on ihan hirveän hieno. Vitsi. Sanotaan, että Mahler on kapellimestari taidetta. Nyt te tiedätte miksi. Mutta tässä itse asiassa sitten, jos otetaan huilistien ja oboistien näkökulma tänne, niin he täällä odottaa. Heillä on taukoa. Sitten, että he on niin kuin, että tida, pe-di-da-da. Sitten tulee toi Nokia-tune. Tida-di-da, tuolta. Niin he joutuu niin kuin ottaa kiinni, just kun ne tulee siihen fermaatille, niin sit siitä. Onko sä kapellimestarina, niin kuin sinun kun sä oot täällä jousten kanssa, se mua on usein niin kuin mietityttänyt, kun ei ole johtanut tällainen oikeasti isoja kappaleita koskaan elämässään. Et miten sitten, kun tullaan tommoseen kohtaan, jos noi tuolta partituurista tulee noiden mukaan, mutta oikeastaan se, niin kuin nyt tässä just huomattiin, niin vellot vaan niiden jousten kanssa siinä, että saa sen menemään. Niin tietääkö ne vaan siellä sitten ne huilustit ja oboistit, että ne tulee nyt tähän samaan kohtaan No ne mukaan? monesti tietää, mutta se ei ole reilua kollegiaalista työntekoa luottaa siihen, että kyllä ne tietää ja kyllä ne soittaa ja kyllähän noin nyt, koska sehän voi niin kuin aina sit pienentää sitä omaa vastuutaan sillä, että kyllähän muut hoitaa, joka ammatissa tietysti. Mutta et nimenomaan se tavallaan, jos ajattelee vielä ihan tuohon mun perusteesiin, että mitä se partituuri kertoo mulle tai mitä mä haluan löytää sieltä, on, että mikä on tärkeää, eli kuinka monta erilaista juttua siellä on, mutta myöskin, että missä mua tarvitaan. Ja tuossa kun mä näen, että siellä on pitkään ollut taukoa, niin se on hetki, vaikka se ei muuta sitä musiikkia suuresti, että he liittyvät siihen valmiiksi soivaan materiaaliin, mutta se on hetki, jossa mua tarvitaan herättämään ne kaverit sieltä, että jotkut saattaa piirtää sen, mä en itse tykkää piirrellä noihin, mutta että nimenomaan mä tiedän ton, mun pitää tietää se, että numero 15 tulee, niin se on niin kuin hyvä hetki sitten viimeistään vähän nostaa sormea pystyyn sinne takariviin kohteen, että hei, että teidän vuoro on kohta. Ja sitten mä voin siellä velloa ja sitten onneksi mulla on 2 kättä, niin mä voin sen toisen sitten käyttää siihen, että mä otan heidät mukaan sillä. Ja sitten jäädään siihen taidepaussille ja sitten jatketaan ja pyöritetään se homma eteenpäin. Mutta siellä on tiettyjä soitinryhmiä, joilla perinteisesti on lyömäsoitti, missä on paljon sellaisia yli 100 tahdin taukoja ja muita, jos on vaan lähtökohtaisesti erittäin kohteliasta ja kollegiaaliasta huomioida ne, että antaa se valmistava, että kohta on sinun vuorosi, nyt on sinun vuorosi. No sä sanoit, että monesti siellä lukee jo, että joku kollega on, kun ne partituurithan orkesterit käyttää usein vuokramateriaaleja, eli ne materiaalit tulee kustantajalta ikään kuin orkesteri vuokraa ne, ja sieltä tulee partituuri ja stemmat, ja sitten ne partituurit on tietysti käynyt niillä edellisillä vuokraajilla mahdollisesti viimeisen 70 vuoden aikana, jos oikein pahasti on käynyt niin, että niitä on johtanut 140 eri kapellimestaria, ja sitten siellä on merkintöjä, joita ei varmaan ole kumitettu. Aika harvoin on kumitettu valitettavasti ja niitä on tosiaan, niin kuin tilanteet vaihtelee siitä, että orkesteri voi omistaa näitä materiaaleja, sitten on näitä juuri Villen mainitsemia vuokramateriaaleja, jotka kiertää sitten kaikkialla ja sitten on tiettyjä teoksia, jotka löytyy omasta hyllystä, mutta näistäkin kun nuottimateriaaleista on useita eri kustantamoita, jolloin niissä on pieniä eroja, niin tietysti kaikkien edun mukaista olisi lähtökohtaisesti, että sekä muusikoilla että kapellimestarilla on se sama materiaali, jolloin harjoituskirjaimet ja harjoitusnumerot varmuudella täsmää. Siinä esimerkiksi iso 15, niin kun mä sanoin, että lähdetään 15, niin mä voin olla sitten varma, että myöskin orkesterilla on sama 15 siinä. Mutta että se on hyvinkin henkilökohtaista, että millä tavalla sitä partituuria työstetään. Ja sitten kun siellä on aina, niin kuin näitte Mozartin käsikirjoituksen, niin ja Mozart, kun ei ole itse tehnyt niitä painoksiakaan siitä, ei kaivertamalla eikä latomalla, niin siihen on jäänyt sitten taas yksi tulkitsija väliin ja sitten kertyy aina tämmöinen 250 vuoden rikkinäinen puhelin, jossa moni henkilö on arvannut, mitä edellinen on tarkoittanut ja sitä kautta niissä saattaa olla myöskin ääniä muutettu näissä kiertävissä partituureissa, joista osa on kiitollisia apuja ja osa on sitten muutettu oikeasta vääräksi. Tämmöistäkin tulee jatkuvasti vastaan, ainakin minun mielestäni. Ja sitten se on aina tutkimista ja etsimistä ja semmoista ongelmanratkaisua. Et partituuri on paitsi kasa vastauksia, niin aina myös kasa kysymyksiä. Okei.
Tämä on aika hurjaa. Mä huomaan, että me voitaisiin tästä niin kuin pitää aika monta tilaisuutta, mutta mä haluaisin nyt kysyä kyllä teiltä, että tässä on nyt oltu siis semmoisten teosten kanssa tekemisissä, joissa nimenomaan nämä on niin kuin, näistä löytyy monta versioa ja nämä on sitä niin sanottua kaanonia. Mutta nyt on maailmassa paljon hyvää musiikkia, ei pelkästään uutta musiikkia, johon me ei tiedä, näyttää siltä, että ehditäänkö edes uuden musiikin puolelle, mutta on paljon musiikkia, jota soisi esitettävän enemmän. Ja teillä on nyt kummallakin ihan tuoreita. Paitsi Mirka, sulla on tämä Nainen ja viulusarja, jossa sä ihan vasitenkin esitätte musiikkia. Nyt on tulossa muuten konserttikin, sopii mainita. Sopii mainita. Itse asiassa ihan hyvä esimerkki tästä partituurista myös. 2 viikon päästä, 22. päivä sunnuntaina, on Nainen ja viulu -konserttisarjani suuri päätöskonsertti. Tervetuloa Ritarihuoneelle silloin. Siellä esitetään suomalaisen säveltäjän Ida Mobergin viulukonsertto Tundikt. Ja tätä viulukonserttoa ei tietääksemme ole koskaan aikaisemmin esitetty. Siitä on olemassa nuottimateriaali. Sen käsinkirjoitetut partituuri ja stemmat ovat olleet Sibelius Akatemian arkistossa. Ja ne on sieltä nyt kaivettu ja putsattu ja digitoitu ja saadaan tosiaan sitten konserttiin esitettäväksi, mikäli korona suo 2 viikon päästä. Ja tämä on ollut hirveän mielenkiintoinen projekti tietysti mulle tutustua uuteen kappaleeseen. Tämä on ilmeisesti sävelletty 20-30-luvulla. Siitä ei ihan tarkkaa ajoitusta ole, koska siinä nuotissa ja partituurissa ei lue vuosilukua, koska se on valmistunut. Mutta oletettavasti se on 20-30-luvun tienoilla säveltäjän kynästä lähtenyt. Ja tätä mä oon nyt tietysti työstänyt sitten sen käsin kirjoitetun partituurin, viulustemman ja pianopartsikan kanssa. Savon soitannollinen seura on digitoinut sen materiaalin, eli meillä on nyt ihan kunnolla niin kuin tietokoneella digitoitu helposti luettava materiaali. Mutta tietysti koko ajan, kun mä oon sitä työstänyt, niin mä katson, että no mitä se säveltäjä on tarkoittanut, onko tuossa vähän outo harmonia, että onko tullut joku painovirhe ja miltä se näyttää se käsikirjoitus, että onko se nyt nuotti viivalla vai nuotin välissä vai missä kohtaa alkaa crescendo ja minkälaisia niin kuin juttuja siellä partituurissa ja käsikirjoituksessa nimenomaan lukee. Ja tässä kohtaa se on äärimmäisen tärkeää, vaikka mä itse soitan vaan sitä viulun soolostemmaa, niin mennä katsomaan sitä partituuria ja pianopartituuria, koska mulla ei ole mitään soivaa käsitystä siitä kappaleesta etukäteen. Miten tuommoisessa tilanteessa, niin kun nyt tässä esimerkiksi Mahlerin kohdalla, Mahler antaa hirveän paljon hyvin tarkkoja. Täällä on siis esimerkiksi tässä kohtaa, jossa on käyrätorvien HR, ei tarkoita henkilöstöresursseja, vaan käyrätorvia, Hörner auf Deutsch, niin täällä on 2-, 3- ja 4-torvet soittaa tuommoisen kuvion, joka aloitetaan piano ja sitten lukee crescendo, eli paisuttanut kovempaa, ja sitten on vielä oikein varmuuden vuoksi laitettu vielä tuommoiset pinnit, joka tarkoittaa siis myöskin sitä crescendoa, mutta usein niillä on vähän merkityseroakin kyllä. Mutta tässä selvästikin säveltäjä on halunnut varmistaa, että kyllähän te sitten teette siihen semmoisen voimistuksen, eikö niin? Ja voi jopa olla niin, että alkuperäisessä ei ole ollut esimerkiksi crescendo-sanaa, vaan pelkät pinnit. Ja sitten Mahler ei ole kuullut tarpeeksi, että hei käyrätorvet, että ottakaa nyt, pistäkää sinne crescendo, niin sinne on lisätty sitten vielä crescendo ja pinni, jotta nyt varmasti tulee selväksi, että siinä täytyy tehdä jotain. Mutta miten nyt, tämä on siis moneen kertaan, Mahlerin partituuri on moneen kertaan, monesta eri versiosta tosin, mutta moneen kertaan niin kuin katsottu läpi ja varmistettu, että menehän se nyt oikein. Niin nyt jos on Mobergin 20-30-luvulla käsinkirjoittamaa ja esittämättä jäänyttä teosta, josta on jäänyt se varmaan ehkä vielä se varmistuskierros pois, että sitä ei ole varmistettu, että menehän se nyt oikein. Niin kuka sen päätöksen tekee, että onko tuossa pinniä, mistä se alkaa ja mihin se loppuu ja onko tuossa kaarta vai eikö ole kaarta, soitetaanko se legato vai? Sehän tehdään nyt tässä harjoitusperiodin aikana, että tavallaan se varmistuskierros on nyt. Eli se soiva lopputulos kuullaan sitten 2 viikon päästä sunnuntaina, että miten minun mielestäni ja miten kapellimestari ja Emilia Huvingin mielestä tämä menee, että mitä säveltäjä mahdollisesti on tarkoittanut, että missä kohtaa se crescendo alkaa tai oliko tämä harmonia nyt näin vai noin. Ja orkesterina on? Orkesterina on Wegelius Kammarijouset. No niin, eli Ritarihuoneella 22. päivä marraskuuta. No niin.
Eero, sullakin on nyt tuoretta kokemusta teoksista, ja jotka on vanhoja, joita on vähän soitettu, tai sä et ole ainakaan kuullut pahemmin Joo. ennen, tai sitten ihan uusista. Sekä uusia että vanhoja paljon nyt itse asiassa tässä nimenomaan tästä perspektiivistä. Nimenomaan mun mielestä kiinnostava pureutua noihin, koska uusi musiikki on aina tiettyjä poikkeuksia lukuun ottamatta hyvinkin vahvasti tavallaan, siinä ei ole sellaista leimaa, että tämä kuuluu soittaa näin tai tämä nyt pitäisi tehdä näin. Mutta jos puhutaan vanhemmasta musiikista, joka on meille tuntematonta, esimerkiksi mulla oli tuossa muutama kuukausi sitten ilo tehdä sellaisen pariisilaisen säveltäjämestarin kuin Louis Farrankin toinen sinfonia, ja tosi mahtavaa, nimenomaan semmoista romanttista vellomista ja se tyyli, joka on meille kaikille oikeastaan hyvinkin tuttu, mutta sitten taas säveltäjä, joka ei ole niinkään tuttu, ja varsinkaan hänen sinfoniakirjallisuus. Onneksi kamarimusiikkikirjallisuus on nyt noussutkin tunnettuiden joukkoon, mutta myös nämä sinfoniat ansaitsisivat ehdottomasti paikkansa muiden suurten joukossa. Ja nimenomaan se, oikein odotin sitä koko konserttiviikkoa semmoisena seikkailuna sen partituurin kanssa, kun siinä ei juuri ole mitään semmoisia pinttyneitä, että näin tämä kuuluu soittaa ja kaikki on kuullut tämän näin soitettava ja sitten siinä on se ristiriita, että miksi sä nyt teet ton eri lailla. Vaan voi lähestyä sitä koko tyyliä, joka on tuttu, mutta että se musiikki täysin sinänsä uutta, niin se oli aivan nautinnollista. Ja näihin liittyy paljon se, että myöskin sinne epäreilu asetelma voisi sanoa, että jos me ajatellaan, että onko Beethoven nyt sitten parempaa musiikkia kuin tämä Farrankin sinfonia, koska ei me voida millään lailla vertailla näitä objektiivisesti. Me ajatellaan, että Beethovenin sinfoniat, joita en tiedä kuinka monta kertaa tämän maailmanhistorian aikana joku Beethovenin sinfonia on soitettu yhteensä, niin muusikko, joka orkesterissa tarttuu vaikka Beethovenin seiskaan, niin hän on kuullut sen, 80% orkesterista on soittanut sen useamman kerran ja kaikki on kuullut sen monta kertaa, niin se on täysin tuttua musiikkia. Eka harjoitus voi alkaa siitä, että se, niin kuin käytiin läpi, niin moneen kertaan perattu materiaali on siinä edessä ja sieltä aika vähän mitään virheitä enää löytyy ja nekin menee sitten korjaukseen. Mutta sitten tällainen suunnilleen saman aikakauden teos, todella upeata musiikkia, mutta jos ei kukaan tunne sitä, kukaan ei koskaan aikaisemmin soittanut, niin se eka harjoitushan menee nimenomaan siihen, että me vaan, sitten kun ihmiset ei välttämättä ole edes katsonut sitä partituuria, niin se on nimenomaan semmoista, että kenenkäs kanssa mä nyt soitan ja mitäs täällä oikein tapahtuu. Ja sitten siinä materiaalissa helposti on merkittävästi enemmän niitä virheitäkin, niin ei näitä voi niin kuin sinänsä vertailla mitenkään samalta viivalta. Sitten kun me on soitettu Farrank 1000 kertaa, niin sitten me voidaan vasta tajuta, että okei, että tältä tämän niin kuin oikeasti pitäisi kuulostaa. Niin ja sitten voi ruveta vertailemaan, että kummasta tykkää enemmän. Niin, paremmasta musiikista ei voi todella siinäkään kohtaa puhua edes, mutta nimenomaan tämmöinen niin kuin hyvä myöskin muistaa, että ne ei lähde samalta viivalta sen tulkinnankaan puolesta. Mä oon itse kokonut, että sit kun on soittanut tämmöistä vanhaa, mutta tuntemattomampaa musiikkia, niin kuin nyt vaikka tämä Farrank tai tässä omassa konserttasarjassa, niin mä oon soittanut paljon pohjoismaisten naissäveltäjien unohdettua kirjallisuutta, esimerkiksi vaikka ruotsalaisen Amanda Meyer-Röntgenin sonaattia. Ja hänhän oli Brahmsin aikalainen ja musiikkikin on hyvin samaa sävelkieltä pitkälti. Ja se oli tosi mielenkiintoinen kokemus, koska mä en ollut kuullut siitä mitään levytystä. Tästä on nyt ehkä 5 vuotta aikaa, kun me otettiin se Tiina Karakorven kanssa niin kuin luettavaksi ja ruvettiin sitä soittamaan. Niin se oli todella kiinnostavaa lähteä katsomaan sitä niin kuin täysin niin kuin puhtain korvin ja silmin sitä pianopartituuria, eli nuotteja, missä on viulun ja pianostemmat. Et se näyttää tutulta musiikilta ja kaikki tavallaan se merkintä, ja sitten kun sitä lähti soittamaankin, niin se tuntuu tutulta, mutta silti tämän täysin vierasta. Ja siitä ei ollut semmoista ennakkoasennetta eikä niin kuin kuvitelmaa myöskään pään sisällä, että no, näin tämä ydinvelo kuuluu tehdä, niin kuin monessa vaikka Brahmsin sonaatissa tai pianokvartetossa. Niin se oli hirveän kiinnostavaa sitten, että sitten kun me oltiin se tehty, se sonaatti, ja sen jälkeen otettiin sitten Johannes Brahmsin yksi sonaatti, niin sitten tavallaan sitäkin nuottia luki jo ihan toisella tavalla, koska sitten oli tavallaan käynyt niin kuin saman aikakauden musiikkia soittamassa niin kuin vähän eri pohjalta tavallaan. Niin sitten katsoi sitä yhtäkkiä sitä Brahmsin partituuria myöskin niin kuin puhtain silmin, että ahaa, tässä lukeekin näin, että miksiköhän kaikki aina tulkitseekin sen niin kuin vaikka ison hidastuksen, vaikka täällä ei lue. Ja tietysti tällä tavallahan aina meidän pitäisi lähestyä kaikkia tuttujakin partituureja, mutta sitten semmoisia niin kuin omia niin kuin ennakkomielistä on kauhean vaikea välttää, koska voi olla, että joitain tiettyjä tulkintoja on kuullut vaikka 10-vuotiaasta asti ilman, että on oikeastaan edes tiedostanut sitä. Menikö oikein nimet?
Hyvältä Kyllä. näyttää. Mä huomaan tässä häpeäkseni, että kun ei ole ihan niin tuttuja säveltäjiä, niin munkin piti vähän aikaa miettiä, että mitenköhän toi Maier nyt ja oliko se nyt Amanda ja onko se nyt Farang, niin hetkinen se on eellä, kun se on ranskaa ja niin edelleen. Mutta nämä on musta niin kuin, tämähän on meillä siis yhteiskunnallisessa keskustelussa tämmöinen monimuotoisuus ja tavallaan se, että tietynlaisten usein itse asiassa patriarkaalisten annettujen totuuksien kyseenalaistaminen on tätä aikaa. Ja musta on aika hyvä, kun klassisessa musiikissa on aika paljon alettu kyseenalaistamaan sitä niin sanottua kaanonia, eli miksi soitetaan aina Beethovenia ja Brahmsia, kun voitaisiin soittaa Farangia ja Maieria. Mä ehkä näkisin, että mä luulen, että Beethoven ja Brahms kyllä, meidän ei tarvitse olla heistä huolissaan, että kyllä heidän musiikki soi vastedeskin. Mutta se, että musta se on hirveän mielenkiintoinen ajatus, että kun me tutustutaan paremmin näihin heidän aikalaistensa teoksiin, niin me itse asiassa ymmärretään ja osataan lukea myös paremmin heidän teoksiaan ja heidän teostensa partituureja, eikö niin? Kyllä. Eli se ei olekaan vaan se semmoinen, mulla kesti lapsuuden jälkeen aika pitkään ennen kuin mä pystyin olemaan kuulematta Karajanin tulkintaa Beethovenin sinfoniasta, kun mä avasin Beethovenin sinfonian partituurin. Et kun mä avasin sen partituurin, niin mulla pärähti soimaan Karajan ja Berliinin filharmonikot. Ja ei se nyt huonoa, mutta kyllä mä niin kuin nykyään sen ajattelen ehkä vähän toisella tapaa. Ja siinä kesti aikaa, että mä pääsin tavallaan irti siitä. Mutta jos avaa Farangin, mä en osaa ranskaa edelleenkään, Farangin sinfonian partituurin, niin ei kyllä suoraan samalla tavalla pärähdä soimaan, vaan kyllä sitä täytyy ihan tutkia, että se alkaa soida, eikö? Nimenomaan. Ja mun pitää vielä tuohon viimeistellä tuo maininta tuosta, miten nämä tietyt nimet vaan pyörii, niin se on niin vahvasti se semmoinen näkökulma, että mitä toitotetaan, että se ei ole ainoastaan, että mitkä on selviytynyt ja hioutunut parhaaksi, vaan se on tietty valinta. Mun nimittäin monesti tästä kyseisestä tilanteesta kertonut esimerkkinä, kun olin Viinissä opiskelemassa orkesterijohtoa 14-15. Ja siellä kapellimestariluokan ohjelmistosta löytyi kaikkea mahdollista musiikkia lähes kaikkialta maailmasta. Ja tämä tarkoitti siis Beethovenia, Haydinia, Mozartia, Bergia, Schönbergia. Löytääkö joku jonkinlaisen yhteyden? Oliko muita kuin viiniläisiä säveltäjiä? Oli myös muita saksalaisia. Että se oli todella siis hyvinkin kapea. Soitettiin joku Ravelin teos kerran varmaan, mutta siis edes ranskalaista tai venäläistä, puhumattakaan pohjoismaisesta musiikista, ei siellä. Eikä se nyt mitenkään tarkoittanut, että Sibeliuksen musiikki on nyt sitten menetetty, vaan se on vaan, että mihin joku ryhmä on tottunut vetämään niitä rajoja, että mikä se on se meidän tämä suuri. Että upeata musiikkia on niin paljon enemmän kuin mitä me monesti tajutaan edes katsella ympärillemme. Joo, siinä on semmoinen epäsuhta, että uutta musiikkia. Me ei nyt uuden musiikin partituureja katsella tässä, kun ne on oikeastaan valitettavasti niin sanotusti copyrightin alaisia. Ja kun tämä menee verkkoon, niin se on vähän siinä ja siinä. Mutta jos haluatte tutkailla, musta aika kiva esimerkki esimerkiksi on Jörg Ligetin Atmosphere-klassikkoteos, joka löytyy esimerkiksi YouTubesta, kun laittaa Atmosphere Ligeti nämä hakusanoiksi, niin sieltä löytyy siis, tuossa on siis yksi partituurisivu. Niin tätä on ihan kiinnostava ikään kuin lueskella, että nyt tämä on nyt se hevosen kokoinen. Toi on niin kuin periaatteessa 2 partituuria niin kuin liimattu yhteen ja että siitä tulee tarpeeksi viivastoja. Siis siinä on käytännössä jokaiselle soittajalle melkeinpä niin taitaa olla oma stemma. Joo. Ja soittajia on se 70 vai mitä tässä on, 80 melkein. Niin, ison orkesterin verran. Niin, jos haluaa, niin tästä voi aloittaa. Ligeti ja Atmosferes. YouTubeen vaan ja se näkyy tosta noin ja soi, että nyt huomaa, että nyt siellä on vaan noita klarinetteja ja huiluja tuolla. Kohta alkaa hiipiä tuolta käyrätorveja ja jousisoittimia ja käyrätorveja ja trumpettia ja
Joo, no vähän huonosti näkyy, mutta ehkä nyt ei rikottu mitään copyrightia, kun ei kukaan näe, mitä siellä lukee. Mutta niin kuin huomaatte, niin YouTube on itse asiassa aika kiva siinä, että siellä näkee partituuria, voi kuunnella, nämä ne täysin laillisia, mutta tai en mä tiedä, voi tämä jopa ollakin. Mä en osaa sanoa, se on 60-luvulta, että mä en tiedä, viittiikö kukaan enää vahtia niin tarkkaan. Mutta tämä oli siis näin niin kuin pedagogisessa tarkoituksessa tässä vaan vilautettu, että uuteen musiikkiin voi tutustua myös näin. Mutta siis, se, että usein sanotaan, että ihan uusinta musiikkia, esimerkiksi te teette joulukuussa Minna Pensolan kanssa Joensuun kaupunginorkesterissa Antti Auvisen viulukonsertti. Itse asiassa se on Beethovenin viulukonsertti. Ei kun Beethovenin, siellä on Antti Auvisen. Antti Auviselta kuullaan sen sijaan teos, jossa on videonauha ja orkesteri, ja sitä kautta yhdistetään soivaan kokonaisuuteen myöskin vielä toinen aistiolevus. Joo, mutta joka tapauksessa, niin kun on uutta musiikkia, niin usein puhutaan siitä, että miksei niitä soiteta toisen ja kolmannen kerran, että miksi sitten ihan uusi kappale soitetaan vain kerran. Niin nyt voi sanoa, että perjantaina on Helsingin kaupunginorkesterikonsertissa tilaisuus kuulla uuden 89 kantaesityksen saaneen Jukka Tiensuun Puro klarinettikonserton esitys. Solistina on alkuperäinen solisti Kari Kriikku, joka on omien sanojensa mukaan esittänyt sen teoksen, ei enää muista kuinka monta kertaa, mutta yli 50 kertaa. Jotenka siinä on nyt uuden musiikin klassikko. Kyllä. Ja voidaan sanoa, että siihen on ihan varmasti jo syntynyt esitystraditio, että miten se soitetaan. Että on aika mielenkiintoista. Itse asiassa mä kysyin Karilta, mä näin tänään Karin tuolla kuppilassa, täällä taiteilijakuppilassa. Mä kysyin, että onko esimerkiksi Magnus Lindbergin musiikkiin esitystraditio. Ja Kari sanoi heti epäröimättä, että suomalaisilla orkesterilla, varsinkin RSOlla, on Lindbergin musiikkiin esitystraditio. Mä olen täysin samaa mieltä. Joo. Eli jos sen soittaa vaikka Pariisin Ranskan Ensemble Intercontemporain, eli siis oikeastaan Euroopan ykkösnykymusiikkiyhtye, niin he soittaa sen hyvin eri tavalla kuin vaikkapa suomalainen. Mä olisin siitä aika vakuuttunut kyllä. Eli näihin uuteen musiikkiinkin on esitystraditioita. Tämä on mielenkiintoista. Tässä voi tietysti kertoa, että mulle tulee mieleen hauska esimerkki nimenomaan liittyen Ranskaan ja Sibeliuksen esitystraditioon, koska meillähän on tietysti Suomessa hyvin vahva esitystraditio Sibeliuksen musiikkiin. RSOlla ehkä omanlaisensa, kaupunginorkesterilla omanlaisensa ja muillakin orkesterilla sitten omia traditioita, mutta kuitenkin on ehkä olemassa tietynlainen suomalainen traditio soittaa Sibeliuksen musiikkia. Mä itse kuulin Pariisissa Pariisin Filharmonisen orkesterin esittämänä Valse Tristen. Ja mun piti hetki kuunnella ennen kuin mä tunnistin sen teoksen. Mutta sitten mä totesin, että tämähän on aivan fantastinen, koska se oli hyvin ranskalainen valssi. Ja siinä oli semmoiset ranskalaiset katukahvilat kuuluivat ja se koko poljento oli hyvin erilainen. Ja silti se oli täysin tunnistettava Sibelius ja siinä oli se sama henki, mutta se oli kuitenkin hyvin erilainen. Ja tämä kaikki on tietenkin lähtöisin samasta partituurista. Ja tässä me voidaan niin kuin todeta, että aina se tulkinta on se niin kuin partituurin jatke jossain mielessä, että se partituuri on se lähtökohta ja siihen aina esittäjä luo sen omasta lähtökohdistaan ja omasta traditiosta käsin olevan soivan lopputuloksen. Mirka, sä saat nyt tästä hyvästä parhaan yhteenveto Wrap It Up-palkinnon nyt. Kiitos. Koska tuon paremmin asiaa ei olisi voinut enää laittaa kansiin. Kello on 18. Minä kiitän teitä, arvoisa tunneorkesterisi yleisö. Toivon, että tämä on antanut teille jonkinnäköisen niin kuin hyökyaallon tapaisen hyökkäyksen siihen, että mitä me sieltä partituurista löydämme. Ja voin samalla mainostaa, että 10. joulukuuta tiloista ja tilaisuuksista tulevat puhumaan Helsingin juhlaviikkojen taiteenjohtaja Marko Ahtisaari ja säveltäjä Mikko Heiniö. Lisää tietoa myös ensi viikolla on tulossa varsinainen hauska treat tuolla Tapiola-salissa Espoon kulttuurikeskuksessa, miten sointivärit syntyvät. Itse asiassa ei Tapiola-salissa, tämä on Louhisalissa, se on muuttunut, mutta sama naapurisali. Klarinetisti Olli Leppäniemi Tapiola-sinfonia tästä ja Marsi Nyman kertovat. Ja mä luulen, että myös näyttävät vähän malliksi, että miten ne sointivärit syntyvät. Kiitos Mirka Malmi, Kiitos. Eero Lehtimäki. Kiitos. Ihanaa, että tulitte vieraaksi. Kiitoksia.
kiitos. Noniin. Kiitoksia. Kiitoksia.